Tervetuloa nuorisotyön jumppavideon numero 3 pariin. Tänään meillä on teille luvassa vähän tämmöistä koko kroppaa kuormittavaa treeniä ja näytetään erilaisia variaatioita näistä jutuista. Ihan tuttuja liikkeitä on luvassa. Ja ensimmäisenä on luvassa X-hyppy. Ja se tehdään ensin askeltaen. Elikkä astut. Jalat aina vähän leveämmälle ja samalla nostat kädet. Ja sitten voi tehdä hypäten. Silleen perus. Meiningillä. Ja sitten jos oot oikein timmissä kunnossa, niin voit tehdä ihan silleen kunnolla ilmaan hyppäämällä. Hienosti. Yes. Sitten seuraavana liikkeenä meillä on vuorikiipeilijä. Ja siitäkin meillä on 2 eri versioa. Elikkä ensin askelletaan, voit askeltaa niin, että astut aina jalan sinne saman puolen käden viereen. Tai sit jos haluat haastetta, niin voit tehdä saman hypäten. Hyvä. Yes. Ja sen jälkeen meillä on luvassa tämmönen kotikutoinen purpee. Ja ensin näytetään siitä vähän semmonen helpompi versio. Elikkä ylöshyppy. Sitten alas, askellat jalat taakse, kosketat toisella kädellä toista kättä ja askellat jalat takaisin ja sitten hypähdät ylös. Ja sitten seuraavana on vähän vaativampi versio purpeesta, eli hyppäät ylös, laitat kädet alas, jalat taakse, punnerrat. Hyvä, punnerrat, sitten hyppäät jalat takaisin käsien viereen ja hyppäät ylös. Hienosti. Voit tehdä vielä toisen kerran. Ylöshyppy, kädet, rauhassa punnerrat. Hyvä. Ja sitten hyppäät kädet. Yes. No niin. Sitten neljäntenä liikkeenä meillä on luvassa askelkyykky. Ja siitäkin on 2 eri versiota. Elikkä eka versio on ihan se, että askellat. Tai sitten jos haluat vähän haastetta, niin voit tehdä saman hypäten. Tällaiset liikkeet tällä kertaa. Oikein mukavaa.